Morjesta, se olisi Rike 1985 tässä ja tää on mun virallinen juhannuksen toivotus. Hyvää juhannusta kaikille, olkaa tosi kiltisti, nätisti, pitäkää housut jalassa ja sepallus kiinni ja älkää lähtekö, jos olette kovin kännissä, niin älkää rähiskö tai lähtekö veneileen tai uimaan tai tehkö mitään tyhmää ja muistakaa suojautua kaikissa olosuhteissa hyttysiltä ja sukupuolitaudelta ja kaikilta vihaisilta naapureilta ja silleen, mutta oikein hyvää juhannusta. Me ollaan täällä Keski-Suomessa nyt Laukaassa. Siitä mentäis Vaajakoskelle, ei nyt mennä Vaajakoskelle. Tällä kertaa itse asiassa kohta taidetaan mennä, mutta nyt ei mennä Vaajakoskelle. Mut joo, siis tässä kohtaa mulla oli idea, että mä teen juhannuskebab-testin Jyväskylästä, mutta tässä kävi kuulkaas niin, että Jyväskylässä ei löytynyt auki olevaa kebab-ravintolaa, joka oli edes ainakaan miellyttänyt minua, niin ei nyt sitä tehdä, että katsellaan ensi viikolla taas niitä kebab-testejä sitten, niin ei kai siinä muuta kuin oikein hyvää juhannusta kaikille ja palataan asiaan taas. Se on moro.